Seis. Oletko aikeissa matkustaa? Ja matkalle pitäisi ottaa matkavakuutus? Unohda moiset humpulkit, sillä vakuutusongelmaasi on ratkaisu. Travel Home 2000 on uusi ja kekseliäs tapa nähdä maailmaa. Paketti sisältää 6 litraa hienojakoista hiekkaa, jonka avulla tuot rannan suoraan olohuoneeseesi. Samettisen pehmeä hiekka jalkojesi alla kiidättää sinut pikavauhtia mielikuvan matkalle tropiikin hietikoille. Nauti aaltojen loiskeesta, eksoottisten lintujen kirkunasta ja jännittävästä tuulen tuiverruksesta. Paketin mukana tuleva rannan ääni ja äänilevy hellii kuuloluitasi korkealaatuisilla hiekkarannoilta tutuilla efekteillä. Eikä tässä vielä kaikki. Kun ostat Travel Home 2000 paketin nyt, saat kaupan päälle hiuksia nostattavan El Bazaar-hittikokoelman, jonka avulla teet olohuoneestasi kuuman basaareiden estraadin. 15 raitaa käsittävä levy tarjoaa jännittäviä elämyksiä, kuten lanteita keinuttavaa diskopoljentaa, vierasperäisiä huudahduksia suoraan 1001 yön uumenista. Kaipaatko lomallasi lämpöä? Siitä pitää huolen tämä teräsvaippaan sonnustautunut, raivoisan tehokas ikihönkä, lämpöpuhallin, 4 sormiparistolla toimiva ensisijaisesti routaisen maan sulattamiseen tarkoitettu teräshirmu luo aidon aavikkosimulaation silmän räpäyksessä. Voi veljet, kuinka helppoa! Eikä lomaa ilman palanutta ihoa. Pakkaukseen sisältyy pullollinen kihelmöivää Burn It-voiteluainetta, jonka avulla teet palovammoja sinne, missä niitä eniten kaipaat. Ja mitäpä olisi loma ilman vatsaväänteitä? Siinä auttaa sensaatiomainen Veteläx-mikstuura, joka kirvoittaa rautaisimmankin vatsan laksatiivisiin fanfaareihin. Mikstuuran vaikutukset voivat vaihdella aina ripulista matkapahoinvointiin. Vältä matkavakuutuksen ottamista ja tilaa Travel Home 2000 jo tänään. Hälläväliä.fi